Hei, olen Jenni, Jenni CDCistä ja näytän, kuinka tehdään kampaus hollantilaisista leteistä omaan päähän. Eli mä teen tällaisen lettikampauksen omaan päähän, jossa mä teen kaksi lettiä ensin. Eli laitoin keskelle jakauksen ja laitan puolet hiuksista ihan vaan saparolle pois tieltä. Ja letitän ensin tämän oikean puolen. Ja otan ihan tästä jakauksen ja kasvojen läheltä sortuvan hiuksia ja jaan sen kolmeen osioon. Ja lähden letittämään reunalta keskelle, mutta hollantilaiseen tyyliin. Eli otan aina nuo sortuvat tuolta reunalta keskelle alakautta. Eli alakautta keskelle. Ja aina kun olen reunassa, niin lisään täältä sivulta näitä hiuksia siihen reunimmaiseen suortuvaan ja sitten siirrän sen suortuvan alakautta keskelle. Ja tässä pitää vaan pitää tiukka ote näistä hiuksista, kun omaan päähän tekee, että ne ei pääse löystymään. Eli aina täältä jakauksesta tai letitettävän osion reunasta ottaa näitä hiuksia lisää ne reunimmaiseen osioon ja siirtää sen koko osioon sitten keskelle. Ja täältä kasvojen puolelta samalla tapaa. Ja reunalta keskeltä vaan koko ajan hollantilaiseen letitystyyliin tekee tämän tällaisen letin. Ja kun omaan päähän tekee, niin siinä on hyvä puoli se, että se voi vetää niin kireälle kuin haluaa. Mutta se on hieman hankalampi tietenkin tehdä, kun se on tällaisen taaksepäin letitystä. Ja kylpyhuoneen peilien avulla monesti saa vähän katsottua, että minkälaista jälkeä siitä tuleekaan. Mä kerään kaikki nämä oikealla puolella olevat hiukset tähän lettiin mukaan. Ja letitän sitten ihan kolmella normaalin hollantilaisen letin loppuun saakka. Laitan pienen hiusrenksun päähän. Ja sitten tehdään sama toiselle puolelle. Mulla on toi sivulla toi jakaus, niin mulla on enemmän hiuksia tässä vasemmalla puolella. Mutta aloitan taas täältä jakauksen ja kasvojen vierestä. Ja reunalta keskelle aina alakautta noi reunimmaiset suortuvat. Ja lisään aina hiuksia pienen määrän siihen reunimmaiseen ennen kuin siirrän sen tuonne keskelle. Ja omaan päähän kun mä letitän, niin mulla on kädet tälleen toisinpäin. Mutta tässä on jokaisella oma tyyli varmasti, miten helpoiten saa nuo kädet toimimaan. Ja jos tuntuu vaikealta omaan päähän letittää, niin kannattaa kokeilla jollekin toiselle ensin. Ja sitten kun tietää, kuinka se letti menee, niin sitten se on helpompi omaan päähän yrittää. Tästä näin lisätään siis hiuksia aina reunimmaiseen ja taas alakautta siirretään se keskelle. Sitten mä lätytän tai levittelen nämä letit, eli teen niistä paksumpia tälleen nykimällä. Ja jos on pitkät hiukset, niin näissä on oikein näyttävän näköisiä, mutta mulla on aika paljon kerroksia ja lyhyemmät nämä hiukset, niin niitä ei kauhean paljon pysty levittelemään. Mutta jonkun verran pystyy huijaamaan, että se tulee paksumman näköiset näistä leteistä. Ihan tuosta reunasta vaan ottaa pikkusen kiinni ja varovasti vetää, niin se tulee kauniin näköiseksi toi letti. Ja sitten pitkistä hiuksista saa hienon nutturan tänne taakse pinneen avulla, mutta
näistä minun hiuksista mä teen tämmöisen sykerön, joka laittaa pinneillä kiinni, mutta samalla tekniikalla saa sitten, jos on paksummat, pitemmät hiukset, niin ne on vähän näyttävämmänkin kampauksen. Tänne mä laitan vaan pinnejä muutamaan kohtaan niin, että nämä letin päät menee piiloon ja pysyy täällä takana kiinni.